Me haluttiin helpottaa sitä lapsiperhearkea esimerkiksi sillä tavalla, että meillä on ilmainen varhaiskasvatus. Meillä on aamupäivä, iltapäivätoimintaa, eskareista kolmosluokkalaisiin. Kaikki saa ja kaikki pääsee sinne. On lukiolaisille, tarjotaan ilmainen ajokorttia. Me annetaan heille hyvinvointipassiin rahaa 300 € vuodessa, jonka he saa käyttää ihan mihin he haluaa omaa hyvinvointia. Tervetuloa Business-festivaalin Backstage-podcastin pariin. Tässä jaksossa meillä on vieraana Utajärven kunnasta hyvinvointijohtaja Reetta Tuominen-Salo. Jutellaan vähän, mitä Utajärvellä tehdään toisin kuin muualla ja mistä utajärvisyys muodostuu. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa Reetta vieraaksi. Kiitos. Mitäs on päivä lähtenyt käyntiin? Oikein hyvin. Ollut tosi mukava aamu. Hauska ollut tutustua uusiin ihmisiin ja tulla tänne teidän vieraksi. Siellä aurinko paistaa ja mitäs Utajärvellä? Näyttääkö tulevaisuus aurinkoiselta? Kyllä, näyttää. Erittäin aurinkoiselta. No niin. Järvellä on hyvä meno ja kevät näyttää ja koko ehkä tuleva loppuvuosi niin tosi lupaavalta ja aurinkoiselta. Hienoa. Sen takiahan me ollaan tässä podcastissa, tai ehkä kuulijoille ja katsojille muistutuksena, eli Business Festival tekee tiivistä yhteistyötä Utajärven kunnan kanssa. Yhteistyö meillä alkoi tuossa varmaan viime syksyn tienoilla, eikö Jukka? Joo, jotain semmoista. About näin ollut. Ja on sen myötä aika lähelläkin oltu nyt kunnan tekemistä ja nyt matkataan sitten kohti Utajärven Business Festival-tapahtumaa, joka on sitten elokuussa tänä vuonna 2025, kun tätä nauhoitetaan, niin mitä fiiliksiä nyt sitten Business Festivalista? Puhutaan ensin vähän siitä. No Business Festival ei sinänsä ehkä sinne mun alueelle niin kauhean läheisesti liity. Toki ollaan mukana ja meillä pieni kunta kun ollaan, niin ollaan aika paljon tekemisissä myös kollegojen kanssa ja heidän tekemästä työstä, että mitä siellä tapahtuu ja mitä on. Aika odottavin mielin ollaan. Sillain Business Festival liittyy myös sitten minuun, että meille tulee järjestettäväksi jotakin kivaa sinne, joka on kaikkien meidän kuntalaisten yhteistä juttua, johon kaikki saa sitten osallistua. Että ehkä itse sitä odotan siellä eniten. Kyllä. Mainitsit tuossa vähän, että ei ihan täysin mene siihen sun työnkuvan tontille, niin avaat tätä vähän. Eli sä oot hyvinvointijohtajana, toimit sitten Utajärven kunnassa, niin kerro vähän siitä työstä. No hyvinvointijohtajana mä vastaan siis meidän tämmöistä vapaa-sivistystyön palveluista. Eli oikeastaan kaikesta siitä, mikä meidän kuntalaisilla on siellä vapaa-ajalla tapahtuvaa toimintaa ja pyrin ehkä sitä kautta vaikuttaa siihen heidän arkielämään ja siihen, että se olisi mahdollisimman kevyttä ja mukavaa ja hyvää, että ihmiset olisi mahdollisuutta olla onnellinen tai että mitä kunta voi tehdä se eteen, niin ehkä sitten luon niille asioille siellä edellytyksiä. Mun vastuualueelle siis kuuluu nuorisopalvelut ja liikuntapalvelut, kulttuurikirjasto, työllisyys, että iso paketti. Onko tämä kutsumusammatti? Kiva, kun mä vedin tällainen käden puuskaan. Paha kysymys. Ehkä tietyllä tavalla mulle henkilökohtaisesti on. Mä oon siis utajärvinen. Mä oon Utajärvellä syntynyt ja kasvanut lukioon asti siellä. Oon opintoni käynyt muutaman vuoden muualla ja tullut sitten takaisin Utajärvelle. Mä en ole tätä työtä tehnyt nytkö muutaman vuoden, että mulla on niin kuin terveydenhuoltoalan tausta ja tällainen, mutta mä oon ollut kauhean kiinnostunut siitä omasta kunnasta. Jotenkin se utajärvisyys ja mitä se mulle tarkoittaa, niin se on tosi tärkeä ja rakas paikka. Ja sitten mun omat tämmöiset nuoruusvuosien kokemuksethan on niin kuin todella hyvät. Aina on ollut hyvä olla siellä ja sitten se muisto, mikä on jäänyt siitä, niin ehkä se toi sitten takaisin sinne. Ja ennen kuin mä oon tähän työhön alkanut, niin mä ehdin olla
ehkä semmoisen 13 vuotta kunnallispolitiikassa mukana, että se semmoinen vaikuttaminen ja halu vaikuttaa ja tehdä siellä niin kuin paikallisesti on ollut minussa aina tosi vahvasti. Että työ toki on semmoinen, että mä voin siihen vaikuttaa ja mä ehkä niin kuin koen, että ne utajärviset ihmiset on jollain tavalla niin kuin mun omia ihmisiä. Mä haluan tehdä kaikista parasta, mitä on mahdollista, niin heidän eteen. Toi on kyllä tosi, mä en tiedä, onko se nykyään vähän jopa ehkä niin kuin harvinaista, että on niin vahvat juuret niin kuin tietyllä niin kuin paikkakunnalla. Että jotenkin se, jos mä mietin vaikka itteeni, niin mä oon tämmöinen seikkailija ollut aina ja mennyt, mä oon siis Kangasalta itse kotosi ja se on tuossa Tampereen kyljessä tämmöinen pieni kaupunki. Se nykyään on kai nimeltään sekin, mutta siitä niin kuin Tampereelle ja sitten on käynyt pyörähtämässä Helsingissä ja nyt me asutaan niin Vantaalla ja nyt asutaan Turussa ja muuta, niin mulla on aika vahvat kyllä tamperelaiset siis sillain niin kuin juuret ja se seutu Pirkanmaa ja näin, mutta toi on, niin kuin, on se varmaan vähän ehkä siis sillain, että tai niin kuin hieno kuulla, että sulla on niin se jotenkin se paikallinen ja juuret siellä. Mä oon itse paljasaakalainen helsinkiläinen ja reissannut kyllä aika paljon Suomea, myös maailmaa aika lailla. Mutta Utajärven keissi on ainakin mulle antanut semmoista niin kuin iloa ja intoa, koska teillä on hirveä energia siellä. Mä oon tavannut teidän tai sun kollegoja sieltä ja tämmöistä. Ja mun mielestä se on niin kuin sellaista niin kuin ikään kuin aikaansaamisen jälkeä ei esimerkiksi Helsingissä pysty näkemään. Se hukkuu niin kuin kaikkeen tekemiseen. Ja sitten toinen, minkä mä olen täältä etänä niin kuin kokenut sinne kun Helsingistä käsin, niin on se, että ne kuntalaiset pystytään pitämään aika lähellä myös niin kuin päättäjiä ja tekemistä. Että se on enemmän yhdessä tekemistä. Kerroit tuossa ennen kuin aloitettiin ja juotiin kahvit, että oli muistaakseni liittyi jääkiekkoon ja siellä pidettiin torijuhlat oikein. Ja tämä torille lähteminen on aika matalan kynnyksen, tai jää semmoinen kuva, että aika matalalla kynnyksellä lähdetään yhdessä torille. Ja semmoiset asiat täältä käsin näyttää tosi kiehtovilta ja tuntuu hyvältä olla tässä projektissa mukana just sen takia, että tietää, että tapahtuu ja sitten pystytään koskettamaan aika niin kuin laajasti juuri niitä ihmisiä, joihin halutaan vaikuttaa tai halutaan koskettaa. Ja mun mielestä se on tämmöisen Utajärven kaltaisen kunnan niin etu siinä. Ja silti siihen nähden, että väkiluku ei ole kovin suuri, niin te saatte ihan hirveästi aikaiseksi, jos ajatellaan vaikka tätä hiiliviisautta ja muuta, mitä siellä viedään eteenpäin. Niin täältä katsottuna loin tämmöisen perspektiivin tähän. Silloin kun me käytiin Utajärvellä, se oli silloin viime syksyä, niin se oli hauska, kun mentiin siinä, otin se niin kuin kylän raitti ja sitten me käytiin tutustumassa, käytiin myös paikallisessa yrityksessä parissa paikkaa ja sitten katsottiin niitä tapahtuma, että missä se voitaisiin pitää. Niin siellä ehkä huomasi sen sellaisen tavallaan, että kaikki on semmoisia morjestuttuja. Tai että se on niinku hauska, minkä niinku huomasi, että siinä oli se sellainen yhteisöllisyys aika vahvasti. Ja se oli ehkä sellainen, missä niinku se konkretisoi tosi hyvin, mitä Jukka äsken sanoi tuossa, että tuli itselle semmoinen aika lämmin fiilis. Ja ehkä se oli aika iso syy myös sille, että minkä takia tämä tapahtuma suunnittelu lähti aika nopeasti liikkeelle. Mä muistan, meillä oli siinä se kokouskin mun mielestä, mä en tiedä, Jukka taisi olla etänä, mutta siinä oli kuitenkin hauska se, kun oli Anne kunnanjohtaja oli siinä ja Lotvosen Terhi oli ja sitten lähdettiin pois siitä kokoustilasta, niin sitten seuraavaksi alkoi kunnan hallituksen kokous ja siinä kaikki oli tosi tuttavallisia ja muuta. En mä jotenkin sitten, jos miettii taas sitten isompia kaupunkeja, niin on se tosiaan vähän niissä on niin erilaiset jutut. Kyllä. Tuo on ehdottomasti aika iso vahvuus myös siinä, että tulee saatua aikaa. Joo, ja sitten sillä, että epäkohdat kuitenkin, niitä joskus on meilläkin, vaikka ei uskoisi, mutta
Mutta sitten jos on jotakin semmoista, niin se on kauhean helppoa hoitaa, koska se viesti ei jää mihinkään matkan varrelle. Se tulee tosi nopeasti tietoa, asiat on kauhean helppo puuttua tietynlaisiin juttuihin niin kuin tosi nopealla aikataululla ja muuttaa asioita. Sitten jos ollaan tehty jotakin, kehitetty joku tosi hyvä juttu, joka ei ehkä toimikaan, niin sitten sen voi äkkiä muuttaa erilaiseksi tai muokata sitä tietynlaiseksi. Se ei ole semmoinen, vaikka on isojakin juttuja, niin se ei ole semmoinen valtava massa, joka lähtee liikkeelle, jota sä et voi pysäyttää. Se on niin eri tasolla siellä. On niin helppoa muokata ja tehdä ja käydä keskustelua päättäjien kanssa ja helppo käydä keskustelua kuntalaisten kanssa, että se on tosi semmoista, niin kuin ollaan sanottukin, että ollaan tosi ketterä kunta. Ja se pitää niin kuin kyllä paikkaansa, että tietyllä tavalla se lähellä oleminen siellä, niin onhan se niin kuin kaikkien etu. Myös niin kuin viranhaltijan etu siinä. Ei tarvi miettiä tai jossitella tai mennä vähän niin kuin mututuntumalla. On aina joku, jolle sä voit soittaa ja kysyä. Meillä on niin kuin, vaikka me ollaan pieni kunta, niin kyllä mä sanoisin, että meillä on 2500 asiantuntijaa siellä. Aina voi soittaa jollekin ja kysyä. Kyllä. Joo, niin on. Yhdessä kuitenkin tehdään ja halutaan tehdä, että se meidän yhteisöllisyys on tosi ainutlaatuista. Kyllä mä uskallan väittää, että ei sitä ole monessa paikassa semmoista yhteishenkeä, kun meillä on. Me tiedetään, mistä me niin kuin ollaan lähetty ja me tiedetään, että me ollaan pieni kunta ja meillä on paljon tekemistä. Meillä on tosi isoja haasteita, mutta ei se pelota meitä. Me tehdään yhdessä, että kyllä me tästä selvitään, me mennään eteenpäin ja keksitään joku keino. Aina ne selviää ja kaikki on mukana siinä. Saanko ottaa tähän, tässä kun on tehty tätä viestintäsuunnitelmaa tapahtuma- tai businessfestivaaliin liittyen ja samalla tutustuu, niin mä tässä joitakin viikkoja sitten heräsin yöllä keskellä yötä ja totesin, että oikeasti siis heräsin ja totesin, että hetkinen, että Utajärvihän on niin kuin samanlainen kuin se pieni gallialainen kylä Asterix-sarjakuvissa. Se oli niin kuin hirveän semmoinen, oikeasti siis heräsin ja nimenomaan sitä, että kun ajatellaan sitä 2500 asiantuntijaa, mitä äsken Reetta sanoit tuossa, niin että miten iso voimavara se on, että pystytään yhdistämään sitä porukkaa noin. Että mä edelleen katson täältä pääkaupunkiseudulta ja käsin, että se menee niin byrokraattiseksi se asia. Että just nimenomaan se, että pystytään, erimielisyys on väärä sana, mutta näkemyseroja tai muita ratkaisemaan paljon nopeammin varmaan tuolla ja se tulee myös kuulluksi. Ja se on niin kuin iso asia ja se on varmaan myös syy siihen, miksi teillä mennään aika kovaa vauhtia eteenpäin, että sinne kuitenkin tulee, sinne sijoitetaan paljon niin kuin energia-alalle ja tuommoisia isoja näkyviä asioita tulee sinne ja olen ymmärtänyt myöskin sen, että te saatte myöskin siellä niin kuin kunnan talolla, jos tälleen voi käyttää, niin te saatte sinne varmasti hyvin tietoa siitä, miten ihmiset reagoi siihen ja se on niin kuin, tätä on niin kuin vaikea kuvata niin kuin tätä maisemaa. Siellä pitää käydä tietenkin, mutta se on kyllä erikoista. Ja teillä on mahdollisuus myöskin, kun sä edustat hyvinvointia, niin teillä on myös mahdollisuus päästä tämän asian kanssa esille jopa. Ja te voitte olla jopa siis, mä heitän tässä nyt idean heti, että nimenomaan tuoda, vaikka te kilpailette, siellä on kova kilpailu näiden pienien kuntien kanssa varmaan siellä teidän alueella, mutta sitä, kun sen saa niin kuin näkyväksi sen asian, niin se voi jopa yhdistääkin, mutta myöskin niin, että erottuu porukasta. Tämä on niin kuin jotenkin tulee niin kuin jotenkin syvälliset ajatukset ainakin mulle tästä koko hankkeesta, jos ajatellaan meidän kannalta, tämä niin kuin business-festivaalin kannalta. Kyllä. Mutta onhan se totta, että kyllähän myös niin kuin naapurikunnat, että joo, tietyllä tavalla totta kai on niin kuin kilpailua ja asukkaitahan kaikki kunnat tarvii ja tällä, mutta ei pidä koskaan unohtaa sitä, että jos naapuri menestyy, niin kyllä me menestyttää siinä mukana, että sitten jos on jättihankkeita tai isoja juttuja tulossa naapurikuntiin, niin ne on älyttömän hyvä juttu myös meille, että aina kannattaa olla myös naapurin puolesta niin kuin iloinen ja onnellinen, että aina joku johtaa johonkin ja jostakin poikii jotakin, niin
näkee mahdollisuuksia joka puolella. Niin ja se varmaan on just se vahvuus tavallaan se pienemmän kunnan niin kuin se ketteryys ja muuta. Et siinä ei tule tässäkään asiassa mitään foliohattua niin kuin siihen, että jotenkin isommissa sitten kaupungeissa niin heti mietitään, että miten toi nyt varmaan vaikuttaa tänne. Tai se voi olla näin, tämä on vaan mun semmoinen mutu. Mäkin olen jonkun verran ollut politiikassa mukana, niin tunnen vähän sitäkin maailmaa, niin tuossa on varmaan se, että nähdään, se on helpompi myöskin nähdä, selkeämpi nähdä semmoisena yhteisenä se joku tämmöinen vaikka investointi johonkin. Kyllä ja sitten se, että olipa minkälainen hanke tai investointi kyseessä, niin sitten jos se herättää jotakin niin kuin epäilyksiä tai siitä haluaa tietää enemmän, niin sä saat heti tietää kuntalaisena. Soitat ja kysyt, että tämä nyt kuulostaa ouvolta, niin sitten sulle kerrotaan se. Että sä isossa kaupungissa pysty soittaa vaikka kaupunginjohtajalle, että hei, kerrotko mulle tästä enemmän. Ei se ole semmoinen mahdollista. Ja sitten jos on joku epäilyksen siemen, jota ei pysty niin kuin tavallaan kitkeen pois tai kertoo faktoja, niin sitten se kasvaa koko ajan isommaksi ja isommaksi. Myös tämmöiset ongelmat hoituu sillä, että voit heti kysyä ja olla yhteydessä ja niin kuin hyvin, hyvin matalalla kynnyksellä illalla kaupassa hyllyvälistä, että joo, terve, että saanko kysyä yhden jutun, niin totta kai, sipä ei. Ne asiat selviää. Kyllä. Miten kun mietit omaa työtä, teillä varmaan se, tai ei varmaan, vaan on vähän valmistauduttiin tähän podcastiin, niin se hyvän elämän määritelmä. Jokainenhan meistä sen omalla tavallaan itselleen tekee ja näin, mutta puhuit etukäteen vähän siitä teidän roolista ja sullakin siinä roolissa, että minkälaisia teillä on Utajärvellä teemoja, millä te myytte jollekin ihmiselle, että kannattaa tulla tänne? Voi, että niitä syitä on niin kauhean paljon, että nyt kyllä kestää pitkään luetella näitä, mutta jos yritän tiivistää sitä siihen, että se, että ihminen voi hyvin ja on onnellinen, niin nehän on vähän niin kuin kaksi samaa asiaa, että hyvinvointi on onnellisuutta ja toisinpäin. Ja sitten, mitkä asiat sinne vaikuttaa. Meille kaikille on vähän eri määritelmä sinne ja erilainen tunne siitä, että mikä mut tekee onnelliseksi tai mikä joka tekee onnelliseksi tai edistää omaa hyvinvointia. Meillähän on siis, jos lähdetään miettimään, tämä on mun lempiaihe, että mun pitää miettiä, että miten mä tiivistän tätä, koska mä voisin puhua tästä vaan loputtoman paljon tästä asiasta. Mutta se, että jotenkin se, että me yritetään tukea tietyllä tavalla niin kuin lapsiperheitä. Kyllä niin kuin perheelliset ihmiset tietää sen, että siinä se elämässä on haasteita ja se on tietyllä tavalla kuormittava ajanjakso ja aivan mahtava ajanjakso ja ihana ajanjakso ja sitä me halutaan korostaa. Me haluttiin helpottaa sitä lapsiperhearkea esimerkiksi sillä tavalla, että meillä on ilmainen varhaiskasvatus. Ja sitten jos sulla on lapsia varhaiskasvatuksessa, niin kyllähän se voi tuoda perheelle niin kuin taloudellisesti tosi ison helpotuksen kuukausittain. Että sitten se purkaantuisi vähän sieltä kautta se, että tietyllä tavalla se helpottaa sitä arkielämää ja ne ihmiset vois paremmin. Meillä on aamupäivä, iltapäivätoimintaa, eskareista kolmosluokkalaisiin. Kaikki saa ja kaikki pääsee sinne. Ei tarvitse miettiä, että meneekö se mun kakkosluokkalainen nyt yksin kotiin koulusta ja onko sillä pitkä päivä siellä. Me pystytään järjestämään kaikki tämmöiset jutut. On lukiolaisille, tarjotaan ilmainen ajokorttia. Me annetaan heille hyvinvointipassiin rahaa 300 € vuodessa, jonka he saa käyttää ihan mihin he haluaa omaa hyvinvointia, ne nuoret ihmiset siellä. Meillä on tosi hieno vastaremontoitu liikuntatalo, kuntosali, nuorisotilat. Meidän nuorisotilat on joka ilta auki arkisin 5 tuntia. Sinne saa tulla kaikki meidän nuoret. Meillä on ihan priimakuntoinen kuntosali. Meidän kuntosalikortti maksaa, vuosimaksu on 50 €, opiskelijat ja eläkeläiset puoleen hinta. Me järjestetään, jos meillä on niin kuin 2500 asukasta, niin meillä on esimerkiksi
2 liikunnanohjaajaa. Me pystytään panostamaan sitä kautta lapsiin, työikäisiin, ikäihmisiin. Se on aika paljon resursseja niin kuin tietyllä tavalla. Se on vain yksi esimerkki yhdeltä puolelta, mutta sitten kun me järjestetään siellä ja meillä on harrastustoimintaa ja muuta, me yritetään järjestää tosi matalalla kynnyksellä. Jos me järjestetään kulttuuritapahtumia, meillä käy esiintyjiä, meillä on taiteilijoita, meillä on näyttelyitä, niin me pyritään pitämään kaikki aina maksuttomana. Koska ei me pystytä niillä myöskään hirveästi tienaamaan niin pienenä kuntana, niin miksi sitten edes tavallaan yrittää, että käytetään sitten se siihen, että ne ihmiset voi hyvin. Ja tavallaan se hyödyttää myös kuntaa sitä kautta, että sitten meillä on niitä asukkaita. Sitten kun meidän asukkaat ja meidän kuntalaiset voi hyvin, niin kyllä se niin kuin viesti menee eteenpäin. Ja mä puhuin aikaisemmin siitä niin kuin nuorisokokemuksesta, niin kyllä mä sen puolesta puhuja on tosi voimakkaasti, että se, että miten me kohdellaan meidän lapsia ja nuoria, se vaikuttaa niiden loppuelämään. Se vaikuttaa siihen, että mitkä mahdollisuudet heillä on menestyä elämässä tai voida hyvin, jos me pystytään antaa niille tukea vaikka ennaltaehkäisevästi, tarjoaa nuorisopalveluita. Me järjestetään laskettelureissuja, jotka on ilmaisia. Me käydään Haaparannassa shoppailemassa, me käydään Powerparkissa, niin kuin huvipuistossa. Ei me jäähän mistään paitsi, vaikka me ollaan pieni kunta ja vaikka me sijaitaan vähän kauempana. Jos mä lähden Utajärveltä Helsinkiin, niin mä oon täällä 2 tunnissa. Tuo on ihan hyvä pointti kyllä taas, että sehän me huomattiin silloin, kun käytiin ekan kerran. Että aika nopeasti pääsee kyllä liikkuu. Kyllä. Että siinä ei kyllä kauan olekaan tuhisemmin tulla sitten kuitenkin. Ja sitten paljon siitä oli, Oulu oli sen 3 varttia, puoli tuntia siihen väliin. Joo, se on semmoinen vajaa tunti autolla, 60 kilsa. Tuli mieleen tästä äskeisestä puheenvuorosta vaan, että toi sitouttaminen, niin kuin jatkuvuuden varmistaminen ikään kuin tuli semmoisena siinä. Se on, niin kuin, se on varmaan prosentuaalisesti, jos ajatellaan niin kuin tuloksia tai että uudet sukupolvet jää paikkakunnalle. Niin se on varmasti niin kuin aika huikeita prosenttimääriä, millä tavalla porukka pysyy paikkakunnalla. Toki aina joku lähtee, mutta lähtökohtaisesti tuommoisista lähtökohdista, missä tuetaan niin paljon pienestä asti, niin kyllähän siitä niin kuin sitoutuminen varmasti vahvistuu todella paljon. Ja sitten nimenomaan se, että jos se niin kuin, käytän edelleen taas esimerkkinä näiden infrastruktuureja, mitä sinne nyt suunnitellaan ja rakennellaan, niin kyllähän se tietysti tuo sinne myöskin uutta porukkaa ihan varmasti, koska ne on aika pitkäjänteisiä projekteja. Se ei ole vaan silleen, että pannaan joku tehdas pystyyn tai joku tuulivoimalla tai muuta. Viittaan nyt tähän sen takia, koska itse on ollut lähellä sitä tässä niin kuin viestinnällisesti just näitä hankkeita, mitä sinne syntyy, mutta ne on niin kuin näkyvyyden kannalta hyviä tai tehokkaita, mutta myöskin just sen porukan kanssa. Ja sielläkin ymmärsin myös sen, että joka liippaa ehkä Reetta sunkin aluetta, oli se, että Anne kunnanjohtaja just sanoi, että hän itsekin kokee, hän on kuullut niin kuin nimenomaan kuntalaisilta ja varsinkin nuoremman sukupolven kuntalaisilta, että nämä asiat, mitä siellä kehitetään ja mitä sinne tulee, niin ne palvelee juuri niin kuin niiden niin kuin tulevaisuuden toimijoiden arvoja. Se on myöskin ihan merkittävä juttu. Mutta sitoutuminen tuli mulla tuossa niin kuin mieleen tuosta äskeisestä. Kyllä. Joo, ja jotenkin se, että mä uskon myös siihen, että kaikilla ihmisillä on perustavanlaatuinen tarve kuulua johonkin. Tuollahan sä tunnet heti, että sä kuulut johonkin. Se, että sulla on niitä ihmisiä siellä ja sulla on sitä turvaverkkoa siellä. On ihan erilaista asua semmoisessa paikassa, että kun sä kulet tai meet tai käyt jossain siellä kaupassa tai muualla, niin sä tunnet kaikki ne ihmiset. Sä pystyt vaihtaa siinä kuulumisia samalla ja tervehtiä ja olleen. Ei sun tarvi jäädä sinne, jos et jaksa jäädä jonkun kanssa rupaattelemaan niin kuin koko illaksi, mutta se, että tuleehan sulle se olo, että mut nähdään ja mut kuullaan. Mä kuulun johonkin. Mä kuulun tähän porukkaan. Tulee mieleen vielä businessfestivaalin niin kuin järjestämisestä siellä Utajärvellä, niin miten sä uskot, että kuntalaiset niin kuin ottaa? Sinne tulee kuitenkin aika paljon niin kuin
kovia toimijoita, kansainvälisiä toimijoita puhumaan ja yritysvieraita ja varmasti semmoinen määrä porukkaa myöskin, joka niin kuin näkyy siellä kunnassa verrattuna niin kuin arkeen. Niin miten sä koet sen, jos ajatellaan, että ei mennä nyt syvälle, tuommoisia tapahtumia kun tulee, niin miten haluuko porukka olla mukana esimerkiksi kuntalaiset niissä? On puhuttu myöskin toritapahtumasta niin kuin eräänlaisena työnimenä, niin miten sä koet sen asian? Joo, kyllä mä uskon, että haluaa kuntalaiset olla mukana ja kyllä ne tosi mielellään on mukana. Tietyllä tavalla se, että mehän ei hätkähetä enää mistään, mitä siellä tapahtuu. Saattaa tapahtua vaikka mitä kummallista. Ja me ollaan vaan se, että joo, tämä on ihan tuttua juttua. Meillä, olisiko se ollut viime kesänä, tuli kuvausryhmiä ja muita siellä käymään ja kaikki oli vaan, että joo, tämä on tämmöistä. Kaikkia kummallisia juttuja tapahtuu aina siellä Utajärvellä. Ollaan ihan niiden kanssa ihan sinut. Mutta joo, totta kai siis tämmöiset niin kuin ihan huipputapahtumat ja tosi laadukkaasti tuotetut jutut ja mitä on. Ja niin kuin sanoit, että tulee hyvät puhujat ja tällainen, niin totta kai se kiinnostaa. Ja me ollaan ylpeitä siitä, että meillä myös tapahtuu asioita ja halutaan olla osa sitä. Kyllä. Minkälainen, jos tuli tästä kaikesta ehkä tämmöisenä vähän jopa yhteenvetävänä ajatuksena, niin kun teillähän on mahdollisuus pitää tosiaan siihen kuntalaiseen aika läheinen se suhde, niin kuinka te mittaatteko te jollain tapaa sitä hyvinvointia ja onnistumisia? Joo, meillä on 2 vuoden välein tehdään tämmöinen hyvinvointi- ja onnellisuuskysely, jossa kysytään vähän niitä fiiliksiä. Kartoitetaan vähän, että mikä siellä arkielämässä on ja haetaan siitä vinkkejä myös sitten siihen toimintaan, että mikä voisi lisätä sitä tai mitä ehkä puuttuu ja mihin he haluaisivat, että satsataan, niin niihin sitten satsataan. Mehän voitaisiin siellä Utajärven businessfestivaalilla, sinnehän voidaan laittaa joku koju. Mehän voidaan haastatella siellä sit kuntalaisia, tai sitten vieraitakin voidaan, että okei, että joku tulee kuitenkin sinne jo esimerkiksi edellisenä päivänä, niin no mikä on niin kuin ensi purasuja, mitä teitte eilen tai muuta. Mulla lähtee nämä ideat katoa aina laukalle, niin kohta Jukka viheltää pilliin, että mennään aiheeseen, mutta eikö niin? Ei, kun tämä on hyvä ajattelu. Siis mä tulin tuohon mukaan sen takia, että kun puhutaan hirveästi tästä että me ollaan niin kuin Suomena niin kuin maailman onnellisin kansa, niin tämähän on nimenomaan sitä juurta, mistä se syntyy, se onnellisuus. Se on niin kuin vaikea, ja tämä on hyvä, että semmoinen niin kuin, onko kantasuomalaisuus nyt oikea sana, mutta kuitenkin ollaan niin kuin eri puolilla Suomea tehdään näitä, jokainen pitää ikään kuin kunnastaan omaa huolta ja menee hyvin. Ja siitä tulee mieleen se, että mistä mä pidin, kun tosiaan mihin Markus sanotkin aikaisemmin, silloin kun tuossa viikko sitten pidettiin tämmöinen valmistelupalaveri tästä aiheesta, niin mä tykkäsin 2 termistä. Toinen oli se, mitä käytit jo, että olen utajärvinen ja sitten teidän ajattelumaailma on utajärvisyys. Mä en tiedä, tulkitsenko oikein, mutta ne on niin kuin hienoja, siis todella identiteetin kannalta ihan loistavia. Että se tulee sulta, niin kuin se on varmaan ollut aina näin. Mutta jos mä sanoin, että mä oon helsinkiläinen tai espoolainen, niin siinä ei ole mitään semmoista. Mutta niin kuin espoolaisuus ei ole sama kuin utajärvisyys. Se on, jos mennään ihan tämmöisiin pieniin fiilisjuttuihin, niin se on identiteetin kannalta ihan tosi tärkeää. Nämä termit kiinnitti silloin huomiota, koska sä käytit niitä tosi paljon, Rietta, siinä, kun me juteltiin ja tutustuttiin viimeksi. Joo, ja sitten kyllä mä tiedän sen, että tosi moni ihminen ajattelee vielä niin, jotka ei asu Utajärvellä. Ne on silti utajärvisiä aina ja se utajärvisyys elää heissä. Yhdellä mun ystävällä on tatuoitu, en muista oliko se jalasta jossain, että mies voi lähteä Utajärveltä, mutta Utajärvi ei lähde miehestä. Okei, no nyt on me allekirjoitetaan varmaan kaikki se. Me tiedetään kaikki utajärviset, että mitä se tarkoittaa, sen fiiliksen. Tulee oikein kylmät väreet, niin semmoinen ylpeys. Se on niin kuin todella, vaikea sanoa, onko harvinaista, mutta se jotenkin tuntuu niin kuin todella aidolta toi, että aika hienoa. Joo. Kyllä on aika sitoutunutta porukkaa. Joo, mä vähän hämmennyt jopa. Tuo on kyllä niinku, tuo on kyllä hieno.
Että täytyy lähteä vähän jotenkin sytyyn niin tosta, että lähdetään siellä tapahtumassa. Jotenkin se olisi vielä hienoa siellä saada niitä videolle vaikka niitä fiiliksiä kanssa siitä, että mikä se Utajärvi-syys. Mitä Utajärvi-syys sulle on? Niin, Joo. Se olisi aika kiva. Joo, se kuuluu sen takia ehkä tässä on hyvä tätä täällä Bäkkärillä keskustella, koska sä tuot nyt tämmöistä niin sanottua insightia sisäpiirin niin kuin näkemyksiä asiaan, että mehän ei pidäkään, tämä on myöskin suunnitelmissa jo tässä vaiheessa silloin ne varsinaiseen tapahtumaan, mutta nimenomaan se, että ne kuntalaiset pitää ottaa mukaan ja nimenomaan jopa siis niin kuin näkyvästi, niin kuin Markus äsken esitit. Ja sitten se just tämä, että täytyy, joka tapauksessa tapahtuma tulee näkymään niin kuin paikkakunnalla ihan hyvin ja sitten nimenomaan käyttää sitä toriasiaa, mutta se on myöskin, mä luulen, että se on yksi tapa myöskin, totta kai meidän tavoitteena niin kuin business-festivaalina on saada teille huomiota myöskin niin kuin elinkeinoelämän kannalta ja myöskin ihan paikkakunnan kannalta ja myöskin ihan niin kuin vaikka turisminkin kannalta, että tuodaan sitä niin kuin ajattelua näkyväksi, että vaikka puhutaan business-festivaalista niin kuin yritystapahtumana, mutta kyllä se kuitenkin niin kuin perustuu niin kuin osaajiin ja ihmisiin ja elinkeinoelämä vaikuttaa myöskin, tai on ihan erittäin tärkeässä osassa kaikille kuntalaisille, että luon tässä samalla ääneen tätä asiaa, koska se tuot niin kuin hyvinvointipuolelta eri kulman tähän asiaan kuin esimerkiksi kunnan johdon puolella. Siis kuulut johtoryhmään myöskin olet johtaja, mutta nimenomaan, että toi sun arvomaailma, mitä sä äsken sanoit tästä, millä niin kuin intohimolla puhuit tästä varhaiskasvatuksesta ja kaikesta, niin se on hyvä, että olet aktiivinen myöskin tässä meidän kanssa, koska se on niin iso asia. Tämä koskee tietysti kaikkia kaupunkeja, mutta tässä selvästi nyt tulee ihan uusia ulottuvuuksia. Niin, on uusia kerroksia. Mitä jos pitäisi niinku 3 sanalla sitä utajärvisyyttä kuvailla, niin mitä se on? Se on huumoria. Sitten se on yhteisöllisyyttä. Ja sitten se on rohkeutta. Joo. Helpot valinnat. Tämä on käsittämätöntä, miten tämmöisessä studiotilanteessa, missä me jutellaan, niin tulee tämmöinen, mä sanon koko ajan näitä, että tulee niin kuin kylmiä väreitä. Tässä on yksi ihan merkittävä asia, joka otin nyt henkilökohtaisesti tässä. Tämän ensimmäinen sana oli huumori. Ja mä oon sitä mieltä, että ilman naurua ei tule hyvää. Se on yksi mun tämmöinen teesi itselläni. Että jos se huumori kuuluu, että nauretaan ja ollaan, niin silloin on valtava voima tehdä. Mun mielestä, kun sä sanot sen ykkössanalla, niin oli pakko tarttua siihen. Mm-hmm. Että huumori on silleen, ei myöskään oteta itteensä niin kuin liian vakavasti ja pistää itteensä likoon. Se on yksi juttu. Kyllä ja kyllä huumorin avulla selviää melkeinpä mistä vaan, kun sitä käyttää. Ja se myös lisää hyvinvointia, jos elämme kauhean totista. Eikä me olla totista porukkaa siellä. Meillä oli muutama vuosi sitten Pieru SM-kisat ja sitten se oli sillä että osa ihmistä että mitä. Me oltiin sillä, että vähän siistiä. Nyt oli kova. Joo, tämä on mulla mennyt skannautunut ihan ohi. Joo. Lähdetäänkö me kuvailemaan, mitä siellä tapahtui siellä? Mitä se tarkoitti? No siellä siis desibelimittari oli semmoisen putken siellä alla ja sitten se oli semmoinen istuinrengas ja sitten siinä meni kilpailijat istuu vuoron perään ja isommat lukevat voitti. Joo. Aika huimaa. Joo. No nyt ollaan. Onko se niin kuin kultamitalisti ihan tiedossa? Siis, että oliko se Utajärvinen vai tuliko se jostain muualta? Siis mä en muista ennen kuka niitä voitti, niitä kisoja. Niitä järjestettiin muutaman kerran. Meillä oli tämmöiset Mutafutiksen SM-kisat, missä Mudassa pelattiin jalkapalloa. Ja sitten sillä tapahtumayhteydessä meillä on tämmöinen visionääri asuu meillä Utajärvellä ja hän keksi kaikkia tämmöisiä. Ja ne oli tosi hauskoja juttuja.
viime kesänä siitä tehtiin perjantai-dokkari Ylelle näistä meidän pierukilpailusta. Okei. Ja sitten oli tosi hauska juttu kyllä. Ja just tehty semmoisella tietynlaisella huumorilla, Joo. ja niin sen pitää ollakin. Toki meillä ei enää niitä tapahtumia nyt ole ollut, mutta että aivan jotakin yhtä kummallista, niin kyllä me otetaan vastaan. Ja me ollaan ylpeitä siitä ja on meistä hauskaa höpötystä. Elämän pitää välillä ollakin. Niin ja onhan, jos miettii kuntamarkkinointia ja kuntaviestintää, niin onhan sekin tietyllä tapaa niin kuin murroksessa sekin, että enemmän tuodaan myös sitä fiilistä ja sitä, että varmaan jos mennään niin kuin 20 vuotta taaksepäin, niin varmaan aika monella kunnalla oli nettisivuilla silloin, kun alkoi tulee, niin ihan samat tekstit luki siellä, että ollaan kaikkien hyvinvoinnin puolella tai mitä näitä nyt on, näitä samoja sanoja, niin se on ehkä ollut ihan hieno huomata, että nyt kun mekin ollaan sillä Suomeen tässä kierretty, niin meillä on aika iso rikkaus se, että on erilaisia maakuntia, erilaisia yhteisöjä ja se näkyy tuossa kuntamarkkinoinnissa ja viestinnässä myös. Joo, se mun mielestä se kuvastaa aika paljon se. Porihan on hyvä esimerkki niin mun tuli Pori kanssa mieleen, kun sanoit, mutta just tämä, että kaikki käyttää niin kuin, sanotaan vaikka geneerisiä, tavallisia sanoja, koska halutaan pelata varman päälle. Ja tuossa kun yksi näistä mitä kuvailit sitä Utajärvi-syyttä, niin oli se rohkeus. Että oikeasti käytetään niin kuin rohkeasti. Viestintä on vaikeaa, markkinointi on vaikeaa, erottuminen on vaikeaa. Että jos et sä ole aito, niin sä hukut sinne, että sä edes muista, mistä kunnasta on kysymys. Mutta heti kun on rohkeutta pelissä, niin silloin uskalletaan alkaa käyttää uusia sanoja ja tapoja. Se Pori on hyvä esimerkki, se niin kuin, mitä se oli, porisuhdeneuvoja oli se kai, mistä se homma niillä lähti ja porisuhde ja kaikennäköisiä tämmöisiä. Että se on, niin, se on hyvä, että se tulee. Kyllä semmoinen niin kuin kuntabrändi on tosi tärkeä nimenomaan just, kun halutaan liikutella ihmisiä ja saada ihmisiä. Ihan Porillahan oli kanssa se pieruperse. Että tämä menee ihan pieruhommaksi tämä koko podcasti, mutta niillä oli sen tämmöinen sometili niiden kanssa, se kaupallinen yhteistyö kanssa tämän porisuhteen jälkeen. Okei. Sehän vei ihan uusiin sfääreihin. Mutta se oli tosi hauska. Joo, se on hyvä kyllä se sarja. Kannattaa, tai katsotaan ainakin mua sillain, että ei ole tuttu. Ei ole tuttu, ei. Mä oon muuten olla kyllä aika ineskenessä. Niin käy katsomassa, se on ihan hauska. Joo. Se tuli niinku porisuhteen jälkeen tämmöisenä. Okay. Se oli kyllä villi juttu sekin. Mutta joo, kyllä toi on tosi tärkeää se, että se identiteetti näkyy jollain tapaa myös siinä kuntamarkkinoinnissa ja viestinnässä. Tätähän ollaan Lotvosen Terhin kanssa sitten Utajärven kunnasta niin puhuttu. Joo, ja sitten mä olin sitä mieltä silloin, kun me tehtiin ja meidän niin kuin brändiä ja meillähän on se virtaa, meidän niin kuin juttuja. Ja sen voi soveltaa vähän kaikki, että se on keskusteluvirtaa tai yhteistyövirtaa tai hyvinvoinnin virtaa, mitä vaan. Mun mielestä kaikista paras olisi, että joka paikassa lukisi vastavirtaa. Juuri näin. Että mennään niinku, ei mennä sieltä, mistä aita on matali, vaan tehdään jotakin niinku vähän yli sen. Just niin kuin sanoin aikaisemmin niistä meidän torijuhlista sen jääkiekon osalta. Joo. Me juhlittiin siis meidän kakkosdivari, voitti silloin kolmosdivari meidän paikallinen jääkiekkojoukkue Pohjoisen lohkon mestaruuden ja meillä saattoi peleissä käydä 500 ihmistä. Että jos vähän vertailtaisiin, niin sitten, että kyllähän niin kuin Suomen maajoukkojen peleissä pitäisi käydä 1 000 000 ihmistä vähintäänkin per peli. Niin jos mennään samalla mittasuhteella. Laskettiin vähän mittasuhteita sillä humoristisesti, että paljonko Oulussa olisi ja tällä näin, mutta kun se mestaruus tuli, niin sitten, että torille. Järjestetään torijuhlat. Ja sitten vähän sillä, että no mitä ihmettä, että torille, niin sitten, että miksi ei? Ja meillä on aihetta juhlaa, että miksi tehdä pienesti, jos voidaan tehdä isosti. Meillä oli monta sataa ihmistä siellä ja me juhlittiin sillä porukalla. Ihan mahtava päivä. Voitto on voitto. Kyllä. Mennä. Joo. Kaikkea kannattaa juhlia aina. Joo. Ja sitten just tämmöisiä niin kuin tapahtumia ja muita, että miten porukka liikkuu niin kuin muutenkin. Meillä on siis Untorokki 2-päiväiset festarit. Meillä on tosi upeita artisteja siellä.
Suomen ykkösnimiä, loppuun myytyjä niin kuin tapahtumia. Ei mahu enempää ihmisiä sinne. Ihan mahtava meno siellä. Ihmiset on tuttuja keskenään. Se on semmoinen niin kuin kaikkien Utajärvisten luokkakokous. Sinne tulee ne ihmiset, että jos joskus sä tulet käymään siellä Utajärvellä, jos sä et siellä niin kuin asu tai et muuten vaikka jostakin ihmeellistä syystä haluaisi käydä siellä, niin Untorokki on semmoinen. Ne tulee sinne ja jääkiekkopeleissä käy paljon katsojia, niin kuin monta sataa ihmistä ja ne on meidän omia juttuja, ne on meidän yhteisiä juttuja ja me ollaan ihan täysillä hengitetään sitä ilmaa siellä. Ollaan mukana niissä asioissa ja ollaan tosi onnellisia niistä. Me voidaan hyvin niistä. Koska se Untorokki on? Se on viikko ennen juhannusta. Eli Jukka, pistetään kalenteriin. Väkiala ole ehkä sen verran iällä jo, että alkaa toi telttahomma, se on ehkä itselle vähän semmoinen, että meidän täytyy miettiä, että ollaanko... Niin kuinka syvälle mennään. Niin kuinka syvälle mennään tähän Untorokki-hommaan, että täytyy lähteä varailemaan kyllä. Kyllä. Mutta ei ole varmaan enää majoituksia jäljellä. Kyllä siinä varmaan... Kyllä mä luulen, että Rokualla varmasti on vielä. Joo. Toki siltä vähän tulee matkaa, mutta voi siellä olla. Kannattaa kysellä. Ei vielä, kyllä hyvinvointijohtaja majoittaa kaikki, jotka ei mahu sinne. Kyllä, aivan oikein. Me ollaan suoraan ytimessä. Voidaan kätellä. Siellä nähdään. Joo. Voinko vielä siirtyä sillä tavalla yhteen toiseen puheenaiheeseen oli se, että kun oli nämä 3 asiaa, josta oli huumori ja rohkeus, niin mikä se oli se keskimmäinen? Yhteisöllisyys. Yhteisöllisyys. Me ollaan varmaan siitäkin nyt jo aika paljon puhuttu, miten se toimii, mutta se oli niin kuin, halusin vielä sen tuoda, että muistan itse, koska uppoudun huumoriin ja rohkeuteen äsken. Mutta se on varmaan se yhteisöllisyys on, mutta sitä me ollaan aika paljon mun mielestä nyt käsiteltykin tässä, että se ei varmaan jää niin kuin epäselväksi. Ei se porukka olisi niin kuin. Joo, ja sitten toi oli hyvä esimerkki että kaikki tämmöiset mutapainit, kaikki nämä konsertit, tällaiset festarit ja kaikki, niin nehän tietyllä tapaa myös niin kuin rytmittää sen yhteisön vuotta. Että aina on vähän joku seuraava, mitä odottaa. Että kyllähän mulla on semmoinen toive, että vaikka Utajärven sit business-festival on semmoinen tapahtuma, mikä aina sitten vuosittain tulee ja sitten halutaan, että aina voi olla, että teema joskus vähän vaihtuu, mutta että se tuo sitten niin kuin yrityselämää sitten rennolla tavalla yhteen ja sitten meillä on aina se tori-juttu siinä myös sitten, että mä oon vähän lupaillut tuossa, että mä oon siellä itse sitten jotain makkaraa paistamassa. Okei. Näin mä oon luvannut, että te voitte muut kaikki hoitaa sitten tuotantopuolta, niin mä voisin olla siellä sitten heittämässä makkara tohon ja sinappi vai ketsuppi. Hei, vielä vähän menen sinne energiateollisuuden puolelle vielä, jonka senkin tajusin tässä matkalla. Me tehtiin juttua tuohon Oulun alueen kauppakamarin lehteen ja siinä käytiin näitä asioita läpi, niin mikä oli mielenkiintoinen huomio, että en edes ajatellut, että jos ajatellaan, että ruvetaan vaikka tekemään vetyä, nyt mä tuun taas siihen että pystytään niin kuin tuottamaan vetyä polttoaineeksi, niin siellä ymmärtääkseni teillä Utajärvellä on jo paikalliset yrittäjät, joilla on vaikka maarakennuskoneita tai vastaavia, niin on niin kuin valmiita alkaa heti testaamaan sitä, jos saataisiin niin kuin vetyä käyttöön. Se voi olla pidempi prosessi, mutta niin kuin, että halukkuus on suuri. Niin sehän on tosi hieno asia myös ihan nyt elinkeinoelämän kannalta, että jos kehitellään uusia asioita, niin heti löytyy semmoisia, jotka nostaa käden pystyyn ja alkaa niin kuin tapahtumaan ja näkymään. Ja tämä oli semmoinen, mikä mulle on tässä matkalla myös jäänyt mieleen, että kuitenkin se paikallinen yrittäjäporukka on myös aktiivisesti mukana. Ja Business-festivaalissa on nimenomaan yrittämiseen ja yrityksiin liittyviä kosketuspintoja. Että sekin voisi olla, että jos nyt tässä Bäckärillä taas ideoidaan, niin yksi on myös se, että aktivoidaan myös niitä paikallisia. Totta kai se aktivoidaan joka tapauksessa, mutta tuli vielä tämä vety ja kokeilut ja tämmöiset mieleen tuossa. Tämmöisiä huomioita. Kyllä. Bäckäriltä.
Nyt on varmaan sillä tavalla, että Jukka ja mä kiitetään sua tästä vierailusta ja me nähdään sitten seuraavan kerran, kun tätä nyt nauhoitetaan, niin me lähdetään tästä Jukan kanssa nyt sitä untorokkia varailemaan niitä bilettejä sinne. Ja kiitos paljon, kun pääsit meidän vieraaksi. Kiitos kutsusta. Kiitos.